Meidän täytyy pystyä kuvittelemaan parempi maailma ennen kuin me pystytään menemään sitä kohti. Ja tällä hetkellä musta tuntuu, että ongelma on se, että meillä on jonkinlainen tulevaisuusvaje. Don't be afraid. I will not hurt you. I'll show you something. Yleisö kovasti on kiinnostunut kosmologiasta. Onks Ele ihmisellä tulevaisuutta? Miten te pääsitte tänne? Kävelleen. Jumalan selän takaa, ystävä. Jumalan selän takana. Niin. Kertokaahan, mikä on teidän nimenne? Aatami. Sanokaa, oletteko te tyytyväinen tähän teidän paratiisiin? Sä kerron lakimiehelle. Sen paratiisiin voisi olla tyytymätön. Miksi minä en nähnyt tätä? Ja toit minut tänne vangitaksesi minua. Elävien haamojen puutarhaan. Miltä susta tuntuu, kun sua kosketetaan? Älä kosketa mua. Sä et kestä sitä, että joskus elämässä tärkeät valinnat tuntuu pahalta. Etkö sä saatana tajuu? Mä olen kyllästynyt tähän paskaan. Nyt sä teet valinnan ja elät sen seurauksien kanssa. Älä yksikin syntsänä musiikkiteema. Aivan hemmetin huono idea. Tai miten niin? Elätkö sä? Maailmassa on loputon määrä tähtiä. Eikä niistä yksikään ole maailman keskipiste. Jonain päivänä ne sammuu. Kaikki yksi kerralla. Ja siinä päivänä jää jäljelle yhtäkään mitään.